Henri ja ystävät, jakso 13. Onko 13. Sinun mainoksesi tässä. Jakso 13 on juuri startannut. Haluan muistuttaa teitä, että painakaa tilausnappulaa siitä alhaalta, sivusta tai ylhäältä. Myös tykkäysnappia voi painaa, mutta painakaa, mikäli kuuntelet tätä, niin me pystymme myös jatkossa järjestämään näitä tapahtumia täällä studioilla. Ja tosiaan nyt on jakso numero 13, Julmahen ja ystävät jaksossa saanen esitellä co-hostini Seppo Lampelan alias Xteen ykkösen. No sä sen muistat aina sanossa. Ja meillä on kuvauspäällikkönä Pena, hän on ollut pitkällisen kuppataudin nujassa. Eikäkö, sori. Mikäs flunssa? Influenssa oli. Saatana. Tosi kiva olla täällä taas. Kiitos. Joo, mutta hei, koko nyt on porukka kasassa. Meillä on Loustissikin mukana. Et nyt on taas porukka läjäs pitkästä aikaa. Siitä onkin monta ohjelmaa, kun viimeksi on koko pakka ollut läjäs. Loustissilla oli myös jonkinlainen. Nyt oliko teillä, oliko teillä sama sairaus? Muistaakseni Loustissilla oli jännetupen tulehdus. Eli ei sukupuolitauti. Mutta jännetupen tulehdus, mulla oli ihan perusinfluenssa. Mutta samaa genreä kuitenkin. Samaa genreä. Mutta mites te muuten, nyt kun te ette ole vähän aikaa näkynyt, mites muuten elämä kuin sairastamista, tulehduksia ja kaiken näköistä yleistä pahaa? Onko ranne parantunut jo? Jumpailla se parani. Asia. Piti laittaa toista. Kumpi käsi se oli? Vasen. Joo. Jatketaan. Joo, mutta nyt kun olemme tässä, tosiaan minä olen Julma-Henri, olen tänään tässä hostina. Ja menemme ajankohtaisiin asioihin. Mitähän tässä nyt on lähiaikoina tapahtunutkaan? No, mulla itselle tässä, ai niin, ja edelleen sponsorina, yhteistyökumppanina Dog Brothers Finland, keppitappelijat tukevat Julma-Henriä erilaisilla astaloilla. Käykää osoitteessa dogbrothers.fi ja ottakaa selvää lisää. Mutta eilen tyrmistyksekseni kuulin, että Myllypuron leipäjonoista ruokajako on vähennetty 3-2, koska siellä kaikille halukkaille ei riitä se leipää. Eli eilen käännytettiin pitkä pätkä sitten avunhakijoita tyhjin käsin takaisin ruoan puutteen takia. Ja sitten tästä sitten johtikin sellaiseen tilanteeseen, että aamukahvilla mulla oli niin vitun iso kyrpää otsassa, että mähän laitoin paperit sisään, kuule, nyt on hakemus vetämässä Vasemmistoliittoon. Jotain tarttis tehdä. Haukkukaa vittu kommariksi, mieluummin se kun saatana riistokapitalistin mulkut, jotka vie työtä tekeviltä ihmiset leivän suusta, saatana. Se leipäjonossakin ihan oikeasti on työssä käyvää porukkaa. Ei ne kaikki ole mitään yhteiskunnan loisia, jotka vaan pumppaavat ilkeästi nauraen porvarin laihaa lompsaa. Eli tehkää jotain asialle, pitäkää melu, pitäkää oikeasti huolta, että tämä Suomi pysyy sellaisena, missä oikeasti niistä vähäosaisista pidettäisiin myös huolta. Chatissa tuli vitun kommari. Just näin. Tässähän oli nyt taannoin pari päivää sitten käsiteltiin eduskunnassa just näitä kaikkien huonompiosaisten, vähäosaisten tukien leikkaamista. Ja työväenpuolue, perussuomalaiset, ei pitänyt yhtäkään puheenvuoroa puolustukseksi. Eli työväenpuoluetta varmaan leivotaan sieltä vasemmiston laidasta sitten. En tiedä, ketä muitakaan siihen nyt sitten on sille tontille tulossa. No tavallaanhan toi on työväenpuolue, että jos sulla on duuni, tee sitä tai sä delaat. Että sinällään niinku, mutta tavallaan nyt toi sosiaalinen turvaverkon purkaminen näyttää niin järjestelmälliseltä. Eli thatcheriläinen ja reaganilainen linja nyt tuntuu jatkuvan. Ja sitten pitää muistaa, että viime kerran vieras Paavo Arhimäki, Free Paavo Kannut, punaista maalia, muistakaa myös tämä. Oliko nyt sitten niin, että seuraavissa vaaleissa saat ehkä taas ehdolla? En mä nyt sitä sano, mä vaan laitoin jostain syystä sen paperin, että mä olen nyt vain yksi numero
sarjassa numeroita, vaan se, että jotenkin jotain mulle tuli semmoinen, että jotain vaan täytyy tehdä. Milloin ne seuraavat vaalit sitten on? No ne on helvetin pitkä ajan päästä, eihän me olla hengissäkään enää silloin. Tämmöinen homma oli, että näittekö, nuorisoministeri oli ottanut kantaa tähän etsivän nuorisotyön leikkaamiseen. Hän oli pitänyt puheenvuoron, missä hän sanoi, että etsivä nuorisotyö on sitä, että mennään koululaisen kotiin ja puetaan aamulla päälle ja syötetään ruokaa. Millaista se siis ei ole lainkaan. Eli meillä on myös RKP-nuorisoministeri, jolla ei ole mitään hajua, mitä etsivä nuorisotyö on. Vitun hyvin menee. Se on kyllä hankalaa johtaa sellaista toimintaa, josta ei tiedä, mitä se on. Kentällä oltiin, mitä sitä sanoisi, melko näreissään tästä. Kävi vähän kattelemassa kannanottoja. Niin ja eikö tässä ole taas jotain ihmisoikeusrikoksia tekeillä? Esimerkiksi kuulin tällaista huua, en ehtinyt nyt alkaa googlaamalla tarkistamaan. Jos joku sen ehtii tehdä, niin hienoa. Eli nytten totta kai varaudutaan kaiken näköisiin levottomuuksiin, mitä väistämättä on tulossa, niin ilmeisesti virkavallalle kaavaillaan jonkinnäköisiä oikeuksia tehdä semmoisia pistotarkastuksia, missä voidaan sitten kadulla ihmisten reput tsekata, mikä sitten taas on kerran Brysselin ja YK vastaista toimintaa, mutta eipä se näytä estävä tätä paskasakkia niin kuin alkuunkaan. Joo, YKsta puheen ollen. Aasinsiltana tulee toi, mikä se on toi, Israel. Ah niin, siellä on kovaa menoa kanssa. Silloin kun natsit aikoinaan tuolla Saksanmaalla riehuivat ja laittoivat jengiä huolella keskitysleireille ja kaasutukseen sun muuhun pakkotyöhön. Ja sitten tuli Saksan valloitushommat, lähdettiin sinne Venäjää päin ja Venäjä paino sieltä niskaan ja sitten tuli yhdistyneet ja kaikki ja Saksa saatiin niputettua ja Hitler nirhattua sinne Berliinin bunkkereihin ja näin poispäin. Niin ilmeisesti juutalaisia siinä kohtaa sitten harmitti, eivät halunneet jäädä sinne Saksaan ollenkaan ja YK päätti sitten, että tuohon Palestiinan, Israelin alueelle sijoitetaan tämä poppo. Heitä oli aika pieni porukka siinä alkuvaiheessa. Olikohan kymmeniä tuhansia tai jotakin tämmöistä. No joka tapauksessa. Siitä sitten tuli kärhämää siellä paikan päällä, että voiko näin tehdä. Ja tätä satana kärhämöintiä on käyty nyt lähemmäs 100 vuotta melkein. Ja homma jatkuu edelleen. Nyt siellä on niin palestiinalaisia, no juutalaisten määrä on kasvanut ja palestiinalaisten määrästä en tiedä onko ne kasvanut ja oliko siellä molempia ennenkin joku persialaisten porukka vai mikä neandertaali siellä ensimmäisenä on ollut. Joka tapauksessa vääntö jatkuu ja siellä nirhataan molemmin puolin porukkaa ja mikäs tähän nyt sitten tuleva kansanedustaja Lampela, mikä tässä on nyt ratkaisuna tähän? En suurvaltapolitiikkaa, että ne pystyy tekemään aika pitkälle mitä ne haluaa. Että pitää nyt kuitenkin muistaa tyyliin, että joku Irankin oli vielä 70-luvulla sosiaalidemokratia ja nyt se on tommoinen äärifundamentalistinen teokratia. Että niin kuin, mä en noin kauas näe, enkä, mutta kyllä sen näköjään saa sairaalaa pommittaa ja Suomen perussuomalaiset on sitä mieltä, että ne ei nyt välttämättä ne pommittajat ole kuitenkaan israelilaisia, että tommoisten niin kuin, yhdysviivojen vetely on todella vastuutonta, että me ei haluta uutta holokaustia. Oli kevyt kysymys tuohon väliin kyllä. No ajanko edustajalle, että kerro semmoinen nopea ratkaisu tähän. Just näin, äkkiä. Palestiina tämmöiseen, mikä se on, debakkeli. Hei, ja mulla oli sulle uuttinen painajaspera. Minähän otin sit selvää, kun sä oot niin monessa ohjelmassa sivunut tätä ex-kansanedustaja Ano Turtiaista. Ei, hyvä, koska no niin. Sä heti tuli kysymys, onko Anosta jotain uutta, niin nyt kerro. Ei, kun mä vaan sain semmosen retrospektiivisen, mä tempasin semmosen parin vuoden pikakelauksen kaiken näköisiä kommentteja sun muita. Ja tuli ihan mieleen, että eikö tää ole tämmönen lasten pahoinpitelystä tuomittu kaveri sitten. Tuli ensimmäisenä mieleen, että se on kun 15-vuotiaan pojankin pistänyt. Onks Ano se? Mä muistan sen uutisen silloin. Taisi olla itse Ano ja aika sakee semmonen tyyppi, että se on lorahtanut vähän liikaa maitsenaa sen kastikkeisiin, sanotaanko näin.
Mutta nyt mä oon hyvin sitten tälleen saanut sen pohjakosketuksen ja koulutuksen tämän henkilön taustoihin, että ensi kerralla kun hänestä puhutaan, niin mä oon paljon valveutuneet. Hienoa. Anon saaga jatkuu tulevissakin jaksoissa luultavasti. Viime kerran kun tsekkasin Anoa, niin Ano sieltä väitti, tai oli tullut siihen tulokseen, että kaikki venäläiset on suomalaisia ja suomalaisten pitää, tai venäläiset vallottaa Suomen ja sitten kaikki on suomalaisia, eli venäläisiä, eli suomalaisia. Joo. Ja tämä oli hänen ratkaisu tähän niin kuin kaikkeen. Niin onko siellä, onko kukaan tsekannut, mikä on viimeisin? Mun viimeinen, mitä mä tsekkasin, oli CIA. Ai CIA on tullut sinne? Ei, kun se CIA on nyt, kaikki Suomessa tapahtuneet asiat taitaa olla CIA:n syytä. Joo joo. Hän oli silloin joskus joku aika sitten oli tehnyt myös virallisen tällaisen niin kuin yhteydenoton Venäjälle, että Venäjän pitäisi tulla vallottamaan Suomi, että voidaan lailliset vaalit niin kuin taata Suomessa, koska viime vaalithan on ollut täysin ilmeisesti kun hän ei päässyt ja hänen tyypit ei päässyt sinne, niin on joku globalistien masinoima homma. Niin, että tässä ei voikaan olla semmoinen megalomaaninen tyhmyys syynä, vaan sen täytyy olla jokin ulkopuolinen pahantahtoinen taho, joka estää täysin järkevien ja rationaalisten ihmisten menestymisen. Jep, mutta Ano oli sitä mieltä, että Venäjän pitäisi tulla turvaamaan reelliset vaalit Suomeen. Asiaa. Mut joo, kyllä se on kanssa just tavallaan semmoinen vähän niin kuin semmoinen syvän päädyn kaveri, mutta Tätä. Se on ihan, se on ehkä semmoinen adjektiivi, mitä en kyllä. Mut joo, tää, mut tommoset kuulumiset mulla nyt tähän väliin. Joo. Julma Henri ja ystävät, jakso 13 on pyörähtänyt käyntiin. Muistakaa tilata ja jakaa ja tehdä kaiken maailman hommia. Pistäpä loustii sieltä vähän biisiä soimaan, niin otetaan kuule meidän vierasta sitten biisin jälkeen sisään. Jep, meillä on vieraita tänään, niin kuin silloin tällöin tuppaa olemaan, että jännitys tiivistyykö, vai te olette tietysti kertonut, ketä tulee. Niin ne lukee kyllä tossa. No niin, no jännite. Ei lukutaitoisille jännitys tiivistykö nyt sitten. Mä oon lepäillyt ja sisälläni pitänyt sitä. Nyt kuka osaa enää epäillä mitä. Joo ne luulee sitä vahingoksi. Luulee, et sä teet se itellesi. Katso sua silmis, kun sä tajuat tilantees. Putottelin laudelle avut omaan aina kiitin sen. Hemmetin sä rikki sut eteen sen sulle uudelleen. Hemmetin sä rikki sut eteen sen sulle uudelleen. Kaikki mukaan itkee, mut ne on iloisia, kun pääsin susta. Kaikki ne tilanteet kansas on ollut yhtä kidutusta. Kaikki ne vuodet ne on joutunut feikkaan tunteet. Ei halta kiveä, ei sinne vittu kuka tule. Velvollisuuden tunne. Levollisuuden tunne. Ja kun mä ohi kuljen, mulla on lämmintä kusta sulle. Venannut jo liian kauan. Venannut jo liian kauan. Venannut jo liian kauan. Venannut liian kauan. Venannut jo liian kauan. Venannut liian kauan. Venannut liian kauan. Mä en odota enää seuraavan kerran kun nähäni vedän. Sua suoraan nenää, pojalla kängi ei kattele ketään. Ihan liikaa tilanteita joihin mun pitäisi vastata väkivallalla. Ihan liikaa kysypäitä joille mun pitäisi alkaa anteeksi antamaan. Tarjoa hatsit, ota turva, nosta tiilit yhdeks ja tee itse murha. Sä oot jo venannut kauan läski leidin lauluvuoro. Vedä överi, tunne kemikaalei kuoro. Pojallaan niin kauan, että kiidukset on keittynyt. Pojallaan niin kauan, että kiidukset on keittynyt. Pojallaan niin kauan, että kiidukset on keittynyt. Pojallaan niin vittu kauan. Missä mun satana maatsi on? Missä mun veljet on? Saiku hukassa on jo, missä vitussa mä oon? Missä mun maatsi on? Missä mun veljet on? Missä mä oon? Missä mä oon? Missä mä oon? Venannut jo liian kauan. Venannut liian kauan. Venannut
venannu jo liian kauan. Venannu liian kauan. Venannu liian kauan. Venannu jo liian kauan. Venannu liian kauan. Venannu liian kauan. Venannu jo liian kauan. Venannu liian kauan. Venannu liian kauan. Jee, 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 tervetuloa. Mitäs Kasio? Mitäs long tässä? Time no see. Tämmönen nopea leikkaus. Nopea leikkaus. Totani, nuori ma... silmä tulee, kun sitten tulla kuuntelemaan teidän paasausta ihan. Asia. Eli vieraana meillä on tänään Kim Kasio Rantala. Pitkän linjan musiikkimiehi, vaikuttanut vaikka missä, mutta tossa yleinen... Oli semmoinen fiilis, että olisi niin mukava ehkä perata sun uraa tuossa, mutta onko se sitten vähän väsynyttä? Että ehkä voitaisiin puhua ihan musan teosta nyt ja ennen ja ylipäätänsä tällainen, niin kuin, että kiinnostaisi hirveästi kuulla mua ainakin niin kuin kanssamuusikon niin kuin näkemyksiä, että miten ne biisit syntyy sulla ja tätä rataa. Ikakilauksena tässä voi kuitenkin nyt sen verran mainita, että mieshän on tunnettu lukuisista isoista bändeistä. Amorphis. Giantropot. Jätkät. Nu Spirit Helsinki. Sitten on ollut myös eri bändeissä, Jonna Tervomaata ja mitäs näitä on. Ja niitä jats-tuotantojakin oli vaikka kuinka helvetin. Eikä vähiten tietenkin hip-hop-puolella tunnettuna Third Day Musicin tuottajana, eli lukuisia artisteja tuottanut sitten Raiteen studiolla. Meriittiä löytyi ja itse asiassa mulla on omakohtaista kokemusta. Oltiin silloin, mä olin jätkäjätkeen kanssa, muista sen muut. Joo. Pari keikkaa, missä treenattiin mun Lutakos ja missä, jossain me oltiin, kun pari kolme keikkaa me tehtiin, mutta tota, se justi, että te sovititte jätkäjätkien kanssa mun biisejä, siis liveksi ja sitten esiteltiin, niin se oli oikein siisti. Kiitos vielä kerran siitä. Sen verran mä haluan kysyä, että miten sä siihen Amorphiksen siihen keikkaan niin siis meikä on ihan heavy jatkaa alun perin. Okei. Okay. Sitten tota... Et kun muutti tänne stadiin, joskus ysäri alussa, lähdin niinku ihan vaikka minkä bändien messi, ihan sama minkälaista musaa se oli. Sitten kaveri, Palomäen Robi, mikä miksas kanssa Kingston oli, mikä käytiin aina luistelee öisin, niin se kysyi sitten minulle. Se oli niiden live-miksaajana. Asia. Se Kasper Morten, se oli yhden rundin. Vissiin se oli niin kosteita touhu, että se ei jaksanut sitä. Sitten tuli äkkiä jekkirundi, niin sitten pyysi minua sinne rundille ja sitten myöskin jämähin siihen. No niin. Mites muuten tommonen ihan tuli lonkalta? Tykkäätkö tehdä samaa musaa, mitä sä kuuntelet? Vai tää okei, sä oot tehnyt niin monta, että väistämättä näin on, mutta onko sun silleen ero sillä, että kun sä kuuntelet jotain musaa ja diggaat, tykkäätkö tehdä sitä vai onko se eri juttu? Koska mulla on ehkä... Vaikka mä itse tein pitkän räppiuran, niin räppi ei välttämättä ole se musa, mitä mä kuuntelen ekana. No, vitsi, kun oon kuunnellut niin paljon. Sit kun... No tätä just. Niin. Sitten se on melkein sama, että niinku, jos on joku artisti tai joku tyyppi, joka haluaa tehdä jonkun tyyppistä, niin sitten kuuntelee vähän sitä, minkä tyyppistä on. Referenssejä. Sitten tekee semmoista. Joo, ymmärrän. Ja noin laajan rosterilla niin ei oikein voi välttää enää mitään. Niin, kuin... niin ja siis kaikenlaista on kiva tehdä. Ja kuhan saa siis tehdä. Eikö se näin? Onko sulla tota, sä oot vieläkin Raiteella nyt sit? Joo. Joo, kun mä kuulasin tossa. Me koko ajan upgradeataan sitä studioa. Ja se on, no ei se paskempi ole ennenkään ollut. Siellä on niin paljon kaikkea syninyt, että ei ne maahan. Mulla on olohuonekin kotona. Muistaaks mä väärin, että etkö sä tuottanut, siis kun mun tytärhän oli siinä hiekkalaatikkojengilevyllä silloin. Mä en oo siinä. Sä et siinä. Eikö se oli Stigin silloin? Tai se oli jo Stigin tota, mut kuitenkin Raiteen studiolta. Niin. Ali oli. Joo, oli. Seijan Alille terveisiä ja sitten Stigi, näin olikin. Mä sitä pohdin tässä. Itse asiassa Alin kanssa ollaan tehty nyt yksi semmoinen lasten biisi. Okay. Merimakkara, mikä merisika, Sea Pig. Se pitäisi tulla ihan just semmoinen animaatio siihen. Okei. Okay. Emme nyt silloinkaan suunnitelmissa joku leppa tai siis nukke, semmoinen mupetto on meni. Sitten tulee hauska. Ei helvetti, sitä odotellessa. Sitten vähän semmoinen Motown-tyyppinen biisi tuli sitten. Mites Raiteen sitten, onks tota, mä en oo siis suoraan sanoa hirveästi räppiä seurannut mun eläköitymisen jälkeen, mutta mikä on Raiteen meno, onks siellä niinku vanhojen järjen sekaan tullut uutta verta? Kyllä siellä koko ajan. Nyt ei
Nyt ei ole hirveästi julkaisu. Viime vuonna oli joka hemmetin viikko oli yksi tai kaksi julkaisua. Älä vittu. Niin kuin ihan hirveästi hommaa. On siellä kaikenlaista. No. Mähän kävin nauhoittaa Asan kanssa siellä rikosrekisteri kakkosbiisin. Älä. Itse asiassa tässä en mä tiedä, kun mä mainostanut, että SRJTNT kolmoslevy on tippumassa, niin ollaan nyt sitä finalisoitu, niin käytiin nauhoittaa ja kuulin sitä jätkäjätkien uutta kampetta, niin jumalauta mitä meininkiä, saatana. Se oli semmoista ihan, en mä tiedä näistä genreistä, mutta souliin päin, mutta oli siinä jotakin muutakin semmoista. Se on aika härö meininki. Niin. Onko teillä sitten tietoa, milloin se tutsahtaa? No heti kun se on valmis. Nyt on niinku, ootahan, 203 biisiä vielä pitää finalisoida. Joo. Niinku kaikki, onko siis 7 ovisia on saanut niinku miksattua. Sitten kun ne 3 vielä pitää tehdä niinku loppuun, niin sitten pitää vielä niinku tarkistaa kaikki miksaat. Joo. Sitten se on valmis. No onko siellä semmoinen soitinvalikoima? Ettekö te tehnyt sen loppuasukkaan silloin siellä meidän studiolla? Joo. Se oli eka tuottama levy. Joo, niin se oli, voi vittu kun sinne tuli aina sinne itse tekee omia hommia, kun te olette olleet sessioimassa. Niin se oli niin helvetin hämärää tavaraa se koko studio. Tähän kaiken näköistä vitun pannuun, kattilaa, huiluun. Et mitä vittu nää edes on, mut sit kun kuuli sen levyn, niin se it makes all sense tavallaan. Joo, siellä se on vauvatkin huutanut lattialle. Joo, se oli vaan. Hermanni, toi ex-vaimo Broidi, saatti viuluun, niin sit silloin sen tytär oli lattialla, se oli jotkut marokasit siinä lattialla. Se kuuluu siinä loppuosokas biisin lopussa, kuuluu hyvin Olga ääni siellä, okay. Kun se tietää. Joo. Joo, se on hauskaa tommoset niinku, kun sinne vaan jää jotain sattumanvaraisia juttuja. Aivan. Nythän jotkut sinä siivoo aina kaikki mokat sieltä pois, niin ne jaksa aina. Niin, joskus se on niin mahdollisuus. Ihan se hyvä semmoista niin kuin mattoa, että siellä on kaikenlaista niin kuin elämää, että on niin kliiniä touhua. Niin, mutta eihän se loppuasukas, se kun kuuli sen, se on vieläkin. Pitäisi ihan piruuttaa kuunnella se ihan tosta läpi taas, se on kyllä saatanan kova teko. Välissä chattikysymys, oliko Kimi soittanut yhden miehen kulttilevyllä myös jotakin? Jontin. Joo. Jontin soolo siis kyseessä. Siis eikö mä tehnyt yhden biisin siihen? Sen heavy. Semmosen heavy biisin. Siinä oli itse asiassa Amorphiksen toi koippari oli saattaa kitaraa siihen. Oliko se siinä se heavy biisi? Mä en muista nyt tracklistiä siihen. Se on se. Joo, en mäkään muista, kun me jäädään tähän jumiin muuten, mutta ilmeisesti on chatti. Todennäköisesti, kun raiteelta tullut, niin eikö sulla enemmän tai vähemmän kaikki raitteen julkaisuissa on näpippelissä? No siis oli se eka, minkä miksasin siellä, oli toi siis Koivunemme herrojen se tokalevy. Vittu joo, sehän oli se mikä mulla tuli. Mulla pöllittiin läppäri, olin jo siis tehnyt valmiiksi, sitten pääsin miksaa sinne, Shaka hoiti mut miksaa, sitten siellä hajosi koneet. Olin toisen kerran miksanut, sitten kolmannen kerran, niin sitten jotkut plukarit lopetti toimintansa, niin miksasin kuin neljännen kerran. No se kato, kertaa se opinto jäi, eikä vittu taula. Sitten oli kyllä hyvä. Sehän on ihan saatana hyvä levy. Harmi, että sitä Raide ei jävältä halunnut julkaista sitä Raidea. Hei, mutta sehän tuli silloin meidän kautta sitten, niin, tuot Suomen musiikin. Ois se pitänyt Raiteella. Niin ois, ja siis mä ihmettelen miksei, tai siis mähän fanitan niin molempia levyjä ihan vilpittömästi. Molemmat Koivuniemen herran levyt, että jos joku jollain on aukko sivistyksessä, niin Koivuniemen herran molemmat levyt. Tämä oli kovia keikkoja. Mä oon tainnut yhden nähdä, joo. Koivareitten keikan. Mut se on Koivuniemen herrojenhan tuo Kassu, joka siinä soitti. Joo. Kitara. Sehän soitti kitaraa myös tuossa meidän bändissä. Ai AAA:ssa nyt muutamalla keikalla tuossa. Itse asiassa oliko se viime viikonloppuna vai milloin me oltiin Jyväskylässä? Toissa viikonloppuna siellä oltiin viimeksi. Terveisiä! Jyrokis. Eikö se ollut kans siellä kutosella, kun oli se keikka, niin siinä oli kun sairastapaus, mutta ei oli kans korvaava kitarist siellä. Oliko näin? Eikö Kassu ole sairastapaus? En näin muista. Oliko me kutosellakin oltu? Ei kuto, vittu! On The Rocksissa. Mä sekoitan näin jostain koko ajan. On The Rocksissa, kyllä. Joo. Mutta miten sitten, kun sä oot noissa bändihommissa mennyt, ja mä kanssa nyt ensimmäistä kertaa päädyin ja jouduin näin bändihommiin,
aikaisemmin tehnyt vaan niinku soolohommia tuottajan, että siinä on kaksi kapteenia siinä veneessä, niin miten se yleensä niinku menee? Sulla on pitkä kokemus, niin siinä onkin siinä bändissä sitten viisi äijää. No siis jätkäkessä on joku kahdeksan parhaimmillaan, vai niin, yhdeksän. Miten, onko se demokratia, ihan onko siellä mahdotonta. Diktaattoreita vai miten se, siis, miten se toimii? Tässä me, on erilaisia. Meillä oli ainakin silleen, että sit jos kaikki saa sanoa mielipiteensä, niin sitten tuli ihan hirveä riita. Sitten me päätettiin, että okei, tässä on kolme paikalla, niin sitten saa tehdä päätöksiä. Semmoinen niin kuin vähemmistön diktatuuri. Okei. Joo, eihän siitä tule live itselläkin. Sitten kun taas on tommonen bändi, niin kyllä siihen kaikki pääsee saa vaikuttaa, mutta sitten ihan mahdotonta, jos kaikki rupeaa niin kuin... Joo, kyllä siinä jollain täytyy olla veto-oikeus, muuten se voi mennä. Jos kaikki kuitenkin on aika isot egot enemmän tai vähemmän tällä alalla, niin sitten voi kolistaa aika paljon. Niin ja sitten pitää luottaa toisillakin on hyviä ideoita. Jep. Mutta siinä täytyy sitten olla aika niin kuin samanlainen tyylin ja estetiikan taju, että niin kuin, ei ole sitä mieltä, että voi vittu, toi ei niin kuin toimi mun mielestä yhtään. Vai onko semmoista sitten, että niin kuin, se joutuu vaan mieleen? Ei kaikki voi, ei voi aina vikata kaikesta. Niin. Mutta sitten taas niin. Jätkijätkillä, kun me oltiin niin paljon, se nyt oli enemmän niin kuin, jossain vaiheessa enemmän kuin bändit, hengattiin koko ajan ja asuttiin ja vitsi tehtiin keikkoja huulina. Niin. Siinä niin kuin se vaan nivoutui yhteen. Okei. Tai onko niinku ylipäätään, jos miettii näitä bändejä, muitakin bändejä, niin onko niissä yleensä sillä lailla, että yhdessä kehitellään vai joku tuo, joku yksi vai miten se yleensä menee? No nyt on tuossa Stadin juhlaorkesterissa soittaa haitariin. Hei just, hei, hienoa, että oot muuten Stadin juhlaorkesterissa. Me vedetään 50-luvun tyyliin. Sitten siinä on niinku kapelimestari, mikä on tehnyt ne sovitut. Kyllä me on tuonut sinne jotain biisejä, jotain kuulia biisejä, mitä on sitten. Joo. Milloin muuten kuulee sitten teidän liveä? Siis niitä on tullut johonkin vanhusten talolle. Niin. Mutta ei missä se hangannut vaan? Mikä se on? Jossain idässä on joku idässähän minä, joo. Palvelutalo. Missä no sitten mä paukin palvelutalolle diggaille. Mikä tää on tää Stadin? Stadin juhlaorkesteri, eikö se ole kahden vuoden vai vuoden välein? Vuoden välein vaihtuvalla miehityksellä on olemassa oleva tämmönen, joka sitten käy tekemässä nimenomaan. Siellä on niinku aina ja sit kova. Stadin tapahtumissa esiintyy ja sitten nimenomaan palvelutalolla ja sitten tämmöisissä julkisissa. Okay. Niin, siis kaupungityöläinen. Niin, siis se on ihan palkkaduuni. Niin. Ai joo, paljon siinä on liiksa. Ai niin, ei saa kysellä jengin liiksa. Ihan pieni. Tota niin, mut siis toka kertaa elämässä piti kirjoittaa nyt toi työsopimus, että on niin outo. No niin. Mut se on ihan joo, se on tommonen suojatyöpaikka. Mut siis ihan kuin lottovoitto. Oh, ja sitten eikö siellä ole kautta linjan ollut aina saatanan taitavia soittajia? Joo. En ole kuullut, että yksikään ohikulkija sinne on mennyt soittamaan. No armeijassakin soittokunta, että... Joo, me ollut inti soittokunnassa. Rumpalina oli. Okei. Saiko siellä vetää mitään omia biisejä vai vettiin? Kyllä minusta loppujen lopuksi me opettelin Arra jollekin torville tätä jotain jatsobiisejä. Okei. Mutta siellä me opettelin soittaa rumpuja. Joo. Ei huono. No mekin ollaan siellä raiteilla. No Saikun kanssa nauhoitettiin se kuollut kulmalevy siellä. Ja jätkä sen taisi nauhoittaa sen muistaakseni. Joo. Kyllä se otetaan sitten soittaakin sinne jotakin. No en muista. Luultavasti. Itsellä tuo miksaaminen on vähän semmoista, että jos tuntuu, että ei tämä nyt toimi, niin sitten niinku aika monesti sinne soitan jotain. Joo. Rumpuja fiksailee aika usein. No eikö me olla tehty, kun mä niitä kriminaalihuollon tukisäätiön juttuja kanssa joo, tehty, niin niitäkin on duunailtu silleen, että sä oot nauhoittanut niitä sitten on kriminaaleja. Joo, ja sitten on ollut jotain Voikukka ry. Joo, Voikukkalasten, joo, sitä niin. Räppiprojekteja, Tunnista kykysi -hanke, missä olin itse silloin aikana. Joo, kyllä. Kaikenlaisia tommosia lasten juttuja, niitä on kyllä kiva tehdä. Ne saa niin äkkiä sitten, ei tarvitse kuin muutama. Ensin on sellainen, sitten kun sanot, joo, että leuat liikkumaan ja yli artikuloi, niin sitten ne rupeaa yhtäkkiä innostua siellä. Ja on se oma energiansa mukuloiden niin, kateen. Niin. Jätkellä on varmaan aika monta storiaa, mitä on sattunut ja tapahtunut näissä. Ei muista mitään. Turvallisempaa olla muistamatta. No comments. Kyllä. Joo. Hei, mä kävän sen, jos haen lisää juotavaa vessassa. Pitäisikö meidän ottaa sieltä Amir biisi tähän väliin?
voisin laittaa yhden oman biisin tässä, mihin tota Kimi on soittanut myöskin. Ah. Okei. Mikä tää oli? MCA? Kyllä. Se oli siisti. Kans legendoja siinä. Stamp official, your nigga ain't in the building. Low Steez, what's up? My nigga Rob T on the boards. Let me take you there. It's that time, incredible lifeline. I take it to broad mind, just me harder to climb. Ain't the neighborhood, that's the first thing. Homie, get the banging, now you're both slain. Lost souls to death, pay your toes. Chronic up the sick. With no goals, set trip, anybody catch a cold case. Anytime, nigga, fine, it's a cold place. Guns and roses, path we done chose. Stroll up the dice until the casket closes. Tryna duck shots from the enemy. Get a nigga back, be the remedy. Couple puffs mixed with the Hennessy. Heart hurting bad cheer, so we set it free. Hustle for the snaps in the worst way. Double up the pack, nigga, Thursday. Se maksaa 50, kun mulla oli se jäähyväiskiertue 5 vuotta sitten, niin mulla jäi muutama myymättä niin kuin näitä paitoja. Niin mä nyt käytän nää pois, kun en mä rupea kaupasta ostaa uusiakaan. On sitten vähän kornia pitää omaa paitaa pää, mutta se on niin kuin siksi, että en mä nyt roskinkaan niitä heitä. Brändi ei nuku koskaan. Ei todella. Siinä on vastaus. Stegalle DM, Seppo Lampalalle DM, niin sieltä saa 50. Game worn paidan. Paita per päivä, joka kuluttaa. Ei näitä ole kuin 3. Näitä on 3 jäljellä. Mutta tai sitten vaihdetaan. Jos joku haluaa heittää mulle hienon paidan, niin saa tän. 50 kappale on hinta. Ja tuo tilalle toisen paidan. En mä paitaa voi mennä mihinkään. Nimenomaan. Mä myin joskus pohjalla paidan päältä, niin satasella. Älä satan. Forssassa tai jostakin. Älä. Muistaakseni, joo. Olisiko ne kuollutkulmakeikkoja, mitä silloin tehtiin? Mutta nämä paikalliset ties kertoo, että oli jokinlainen hillopäällikkö tämä jätkä. Ei tullut paha omatunto siitä, vaikka aika päihtyneenä ostikin se paita. Olisi pyytänyt 150. Olisi pitänyt pyytää, joo. Lähtikö jätkä sitten ilman paitaa sieltä? Ei, se oli muistaakseni keikkapaita, että oli vaihtopaidat mukana. No, mukana myös hiki. Jep, se oli game worn. Lisää hinta. Joo, me soitettiin tuohon alkuun tuo Helsinki Rock City -biisiä. Siitähän on musavideot ja kaikki. Tuntuu, että siinä on ollut aika semmoinen ison maailman meininki siinä touhussa. Oliko se niin silloin? Se oli itse asiassa eka biisi, mitä me robottien kanssa ikinä niin kuin sovitettiin. Okay. Siihen asti se oli ollut silleen, muista, varmaan 3 ekaa vuotta oli se, meillä oli yhden treenit. Sitten me vaan tehtiin keikkoja ihan sikana, jossain opiskelijabileissä. Sinne tuli lavalle tieskeitä. Itsekin menin silleen, Tsarkus silloinen rumpali, tunsin sen. Sitten näin ne kerran Lord Hotelissa oli nämä huumabileet, missä Seles oli nimellä, Davo veti. Siellä kun oli eka kerran, että se veti suomeksi. Sitten seuraavalle keikalle menin Synankainalossa, ne oli Kipsarissa Arabiassa. Menin lavalle, saanko tulla soittaa, sitten jäin siihen bändiin. Okei. Mitä vuotta täällä oli silloin?
Jotain 90. Niin kuin sitä, kun mä itse en kehtaa arvella, kun mä en tarkkaan tehdä, mutta tää on kuitenkin se. Silloin oli hulluna kaikkea laittomia baareja, ja sit niissä soitettiin ja opiskelijabileissä. Puolista bileistä aina tuli kytät ja sitten joku lähti kassan kanssa takahuoneesta ulos. Joo, mä olin itse kanssa, olin silloin Hose MC:nä noissa tommosissa teknopuolen bileissä, hoin kaiken näköisiä turhia fraaseja siellä. Bondigidigi. Niin. Sitten meillä oli ton treenikämpällä siis sitten äänitettiin se semmoisella 8 raiturilla otari, mistä toimi 7 kanavaa. Sillä äänitettiin sitten tuo Roxetin. Se oli niin iso maailman meininki. Miten se oli kuitenkin ennen Bonfunkia vai? Joo, varmaan. Niin jätkä oli siinä Bonfunkin. Oli. Jumalauta. Eihän me sanottu sitä tuossa alussa. No ei, kaikkea. Ei nyt ihan. Mutta onhan toikin jo kuitenkin Bonfunkin, niin kun miettii, että suomalaiset tuommoista elektronista musaa, niin se on ollut kuitenkin siis... Mä muistan, että se oli aina kun Suomessa joku menestyy kunnolla, niin siitä tulee hirveä katkeruus ja vastareaktio. Niillä oli kova meininki. Joo, ja siis kun miettii näin niin kun tunteiden laannuttua, niin onhan se ollut helvetin kovaa matskua. Että ihan ansaitusti siis. Niin kun, ettei, ei olisi uskonut, että tästä Katri Helena maasta olisi semmoista niin lyötyä. Siis ennen Bonfunkia oli semmoinen kuin Queens of Sheba, Mimmi. Rapparit, en tiedä muistatteko semmoinen kuin Hosni Boudali. No Hosni koko ajan tuolla. Hosni teki biisejä ja sitten se oli tehnyt hirveellä ääneitä biisejä. Se oli niin kuin ykkösenä Tanskassa se Winds of Sheba. Joo. Ja sitten me oltiin siinä isossa teltassa keikalla, muun muassa siinä Roskidessa. Ja ne niin kuin Encore-taputukset jatkoi seuraavaan bändiin asti. Okay. Ja sitten Bonfunkki matki ihan täysin niin kuin sen. Tavallaan se breakbeatti ja sen niin rappimeininki. Joo, muista. Siis ja vähän se junkka-homma. Joo, okay. Se siis Husni on taitava kuin mikä saa. Niin tavallaan niin Husni ansiotaan koko Bonfunkin. Joo. Eikö se ollut JS16, joka sitten tuotti sitä Bonfunkia? Siis. Joo. Niin se sitten hyppäs siinä vaiheessa siihen kelkkaan. Eikö me oli vaan live kokoonpanossa? Okei. Okay. Eikö se kuitenkin tää E-Banksini ollut sieltä Cool Shakesista ja... Ei kun niillä oli, mikä se oli siis, Reiskahan old school räppäri. Niin. Suomen ensimmäinen räppäri ja suomi-räppi on alkanut Kontulasta. Mikä se oli Cool Shake se bändi? Damn the Band vuonna 84. Mikä se Cool Shake? Damn the Band oli. Damn the Band Cool Shake vetää vieläkin. Se on okay. Niinku semmoista live. Sori, meikä on, en ollut. Tunne juuresi, Henri. Semmoista punkki, mitä se nyt on, jatspunkki meininki. Okei. Okay. Joo. On itse ollut joskus Cool Shakesin keikalla vuonna Nakki ja Kirves, mutta en enää ne teki Damn the Bandin kanssa. Joo. Samaan aikaan olisi Reiskalla ja niillä. Mikä hemmetti se oli? Me en muista. Me järkkäsin jotkut bileet, missä oli Damn the Band ja sitten tämä rappibändi, missä Reiska oli. Semmosta niinku old school. Vähän könörappi. Joo. Ja siis mä kuulin toi Kauhanen, Tuomas Kauhanen, terveisiä. Niin soittikin mulle tossa silloin kerran, kun nähtiin. Ne oli Reiskan kanssa tehnyt räppiä pitkästä aikaa. Mulla oli siisti kuulla E-Banksi. Paljon sekin on vanha E-Banks? Onko se joku 80? En mä tiedä paljon se on vanha. Ei se nyt niin vanha. No ei, läppä. Mut 20. Siis, mutta siis se oli makea kuulla, kun siinä semmoinen old school flow, niin sitä on vähän vaikea feikata. Kyllä siihen kasvaa silleen. Reiska oli myös, mä sanon tähän väliin, Ben Saladin levyllä, mikä tuli viime vuonna. Joo. Siinä kanssa oli älytöntö niin kuin päässyt. Okei. Okay. Oli kiva kuulla. Vähän erilaiset kuin Bonfunkin kanssa. Mutta te kiersitte varmaan sen Bonfunkin kanssa sitten ympäri maita ja mantuja. Ruotsissa ja Tanskassa. Emme kaikille keikoille kerinneet. Joo. Olikohan silloin New Spirit Helsinki? Emme muista. Siihen aikaan oli hulluna eri keikkoja, sitten DJ-hommia. Joo. Onko sun nyt sitten, no jätkät on itsestään selvä, mutta onko jotain niin kuin uusia viritelmiä, mitä nyt olisi? No kuvaa? Siis toi Dashing Waves, vanha bändi, joo, mikä joskus 20 vuotta sitten julkaisi levyn, niin niitä sitten tulisi EP tässä kohta puolella. Asia. Ja tästä aasinsilla on vielä just toi, että niin kuin mietitään, niin kuin, kun sulla on noit progiksi ja kaikki, nouseeko joku semmonen sulle sun oma elämään tai niin kuin silleen, nouseeko joku yli muiden sellainen, mikä on jäänyt jonkinnäköisenä vedenjakajana? No siis nämä on ollut semmosia
Kiantrobotti oli pitkään semmoinen, Amorphis oli, mitä hän... Se oli, ne oli vähän päällekkäin. Mutta eikö se ole jotenkin jännä silleen, että kun just Giant Robotista Amorphiksen, niin eikö se jengi ollut varmaan... Eikö varmaan toi Amorphis oli ennen robotti. Joo, no mutta joka tapauksessa jengi on vähän pihalla silleen, että niinku pystyy, siis muusikko ymmärtää sen, mutta miettii jotain puristia, jotain heavy puristia, että mitä toi Janno tekee tossa bändissä. Niinku. Siis mä olin tehnyt sen Elekin biisin, sen pianojutun. Dikka oli hulluna jotain Pekka Pohjolaa penskana. Sitten 15-vuotiaana olin tehnyt sen pianojutun kirjoitus. Mä löysin sen nuotin, sit kun liittyy Amorphikseen. Sitten mä tein siitä biisin. Asia. Et ei kannata ikinä heittää pois kaikkea juttu. Se oli semmoinen vähän Pekka Pohjolainen juttu. Makee. Joo, eikä, kyllä niistä joskus joku vanha idea ja sitten on kasvanut joku näkökulma, niin sit siitä saa ihan eri tavalla irti siitä vanhasta ideasta sitten niin kuin eri elämänvaiheessa. Mutta sitten varmaan se New Spirit Helsinki, sitä tehtiin aika pitkään, kierrettiin aika paljon, ei varmaan niin kuin Euroopassa. Sitten jätkät oli. Jossain vaiheessa kyllästyi ihan täysin soittamiseen. Tein ihan hulluna jossain vaiheessa, jotain 200-300 keikkaa vuodessa, varmaan 15 vuotta. Sitten ei napannut enää yhtään. Ei saatana. Sitten tuli Asan mikä se nyt, se, mikä Vilunkin teki sen biisin, toi Monimuotoisia. Joo. Sitten laitetaan ei vitsi, nyt on siistiä räppiä ja tommoista vähän proge-meininkiä. Sitten laitoin Jokelle rumpalevyä, sitten täällä olisi Espoossa työtä kosketin soittaja. Sitten siitä alkoi taas, niin kun rupesi kiinnostaa soittaminen. Niin Jokkehan vaihtoi sitten pois siitä. Joo, niin oli tuon Jukka-pojan kanssa. Niin olikin. Kun sitten tuli tämä uusi, eikö se vaikuttanut sitten, mä en muista tämän uuden rumpalin nimen, mutta se... Ville. Joo, niin vaikutti, että se suoraviivaisti vähän sitä soittoa sit siinä. En tiedä. Erilainen. No, mutta eikö se ole enemmän punkkitausta vai mikä siinä oli? Ei, se Villehän on soittanut vaikka mitä. Siis se on ollut ihan semmoinen, että se oli saanut kapulat käteen, niin se oli saman tien ruvennut pakottaa ihan täysin. Moni osaaja taas kerran. Semmoinen luonnonlahjakkuus. Joo. Ja sitten tosi musikaalinen jäbä, että kuulee kerran biisin, niin sitten se osaa sen. Asiallista. Et moottori vaihtui siinä. Joo, kyllä kun rumpaan, siksi on mua niin, siis basisti vaihtui samaan aikaan. Älä! Joo. Ne Kari ja Jokke meni siihen Jugiboin mukaan. Joo. Mutta joo, siinähän siksi justi ehkä sanonkin tosta, kun silleen, että just rumpu basso kun vaihtui, niin se on kuitenkin just se semmoinen... Moottori. Niin, ja siis niin. Kivijalka tavallaan, minkä päälle rakennetaan kaikki. Niin kuin, että se, ne niin kuin väistämättä aina jotenkin muuttaa sitä luonnetta. Tai... Sitten ei, en tiedä, mutta näin mä ainakin uskon. Kyllä. Ei meillä alkaa olla aika rajallinen. Niin ja mä pääsen nyt röökille, koska okay. Meillä loppuu tila. Kiitos Kimi. Nää oli tämmöset pikaiset kuulumiset, mutta... Hei, joo, mut siis eikö se nyt voi, kun mä lähden vittuun tästä, niin katsoa, eikö mä saada tää uki tähän? Joo. Niin, no mä voisin lähteä miksaan jatkeatkin. Ei. No okei, se on paljon parempaa ajanvietet, kun istut tää jahmasta paskaa, yhtä mieltä. Kiitos äijille, et sä et pääse vielä minkäänlaista, mutta Kimille. Jes, nähdään. Jes, kiitos. Ja sit tervetuloa uutta jätkää sisään vaan. Pistä Stiisi vaikka Ugia välissä soimaan, niin soitetaan vähän alusta. Paina nolla, mun putsi paina nada. Mun tuki nää pussi voi, mun putsi paino sata. 65 tonni täs mun fucking ämpäri. Saka pela tynnyris, vittu sä tänne sit. Mua en mä silloin marineko päällä. Kun se pari talous lusikoita läppäsi jäässä. Poimi mulle uninkoita armaani. Tuota mulle mustikoit ja heroini. Kuusisi väktari, numeroit mun nurmikol. Pussikoissa säätäjii, hautakin armaa, mut niin on vittu täälläkin. Elämä on paras, just niin kuin minäkin. Mä vaan vien sun rahat, hän vie sun iänkin. Mutsi paina nolla, mun mutsi paina nada. Mun tuki nää uusi voi, mun mutsi paino sata. Mutsi paina nolla, mun mutsi paina nada. Mun tuki nää uusi voi, mun mutsi paino sata. 65 tonni, the small fucking ämpäri. Sakapella tynnyris, vittu sä rännäsi. Mä en tullu ottaa
kasan sun erot kohtiin omaa. Sä tajuu mun serro bluntis laulo kauniisti kuin jona. Mun savusissa silmis palo kaupungit niin somasti. Mä tanssin näissä raunioissa mun saunan kanssa romassi. Saunan taakse syntynyt, tynnyrissä kypsynyt. Mistä sinä tuut? Mä tuun sieltä mistä hymyt on pysyvästi hyytynyt. Lypsyjen kuningas, syykyjen keisari. Osta mulla epätoivo seinari. Pusivoima yksi aina syyllinen. En pillu niinku sinä ja se sun kynäs. Mun rystyset on lyhyiset, patla mitä hyttysi. Jos paska osu tuulettimen mä heitin sinne kyykkysi. Sysi musta ydin, mut 65 tonni. Ämpäris vittu, sä rännäsit. Mun mutsi painaa nolla, mun putsi painaa nada. Mun tuki nää pussi boy, mun mutsi painaa sata. Mun mutsi painaa nolla, mun putsi painaa nada. Mun tuki nää pussi boy, mun mutsi painaa sata. Kuus please don't need a small fucking ämpäri. Saka pelaa tynnyris vittu, sä rännäsit. Julmääriä ystävät, jakso 13. Meillä oli vieraana Kim Kasio Rantala tuossa ja tässä on XTN ykkönen eli Seppo Lampela, tuleva ulkoministeri. Ja minä olen erityisavustaja siinä vaiheessa. Ja nyt meillä on Ugi vieraana. Ugilla on tullut jo 2 lättyä kivi ja mikä se toinen oli? Viimeinen kivi. Viimeinen kivi. Vinyyli on kaupassa. Monta musavideota löytyy sieltä Eurocrack TV:ltä ja kuka ei vielä oikein tiedä, että kuka Uki on. Älä jaa paskaa, kyllähän noin kaikki tietää, kun mä just kyselin sitä. Mulle soittelee jengi, että kuka tää Uki on, mistä se on tullut, mitä on tapahtunut? Kuka on Uki? Mä vaan räppään. En mä tiedä kuka on. Räppää vaan. Ei siitä tarvii puhua. Räppiä on tullut ja sieltä on niinku kaiken maailman tuottajat kysely multa ja mä oon sanonut, että hei, Mercy Records, pysykää siellä. Rahaa voitte lähettää tänne suuntaan, sitten me neuvotellaan näistä. Joo, maksakaa mun teosta. Näin se on. Kauan sä oot vääntänyt tuota räppiä? 7 vuotta, about. Joo. 5 ehkä kunnon silleen, että mä vaan teen sit koko ajan. Aikaisemmin se oli silleen vähän kännissä. Sitten mä lopetin känni. Joo. Sitä huomaa sun flowsta, että sitä on muutama versen tullut tehtyä. Joo, mun hyvä tapa, että mä hurahdan, mä teen sit tosi paljon. Joo. Silleen niinku hulluuteen. Mitä mikä sai sit hurahtaa? Mä kuuntelin Junnun tosi paljon räppiä. Mä pelasin korista paljon, se kuuluu vähän siihen hommeliin. Pyörin jenkkivahvistuksen tosi paljon. Ja kuuntelin räppiä, mä aloin kuuntelemaan räppiä. Mun eka levy oli Coolialle. Se oli häpeä asia. Mikäs siinä on häpeä? Onks tää missä oli Gangsta's Paradise? Joo. No mikäs vittu? Mä opin ulkoa. Oi Jeesus. Ei siinä on mitään vikaa. Gangsta's Paradise on kyllä semmonen kidutuspiirre. Eihän oo, se on mahtava nousuhumalas klubilla kuulla Gangsta's Paradise. Ei saa. No on ihan paras. Mitä vittuu? Kuuli oli siinä Fear Factorissa vähän aikaa, ennen kuin kuoli. Se voitti sen. Älä. Tuli vähän ristiriitainen nostalginen olo. Mitä se joutui syömään siellä? Tai sehän oli se paras. Jotain torakoita. Se vaan nauroi sen. Totta helvetis. Kuuli on vetänyt ennenkin torakoita. Kuuliollahan oli bändi ton Ice Cubein tuplaaja ja Dub Scene kanssa. Forty D. Joku sakeli. Oliko siinä se Dubsin velikin? Dubsin Mass Circle. Niin. Mutta niillä oli joku 300 joku bändi ja sitten yhtäkkiä Coolio räjähti käsiin ja lähti keikkailemaan Saksaan. Mutta ties minne satana joka paikkaan. No mutta sehän teki semmoisen perusräppärin. Oma se leffarooleekin vetänyt pari sit siinä haipissa. Ja en nyt muista äkkiseltään mitä, mutta on Coolio esiintynyt leffoissa, ettei siinä ole. Eli nyt pitäis vaan tietää Coolio, että joku muukin biisi kuin Gangsta's Paradise, mutta Mutta jätkä niin koriksesta hyppäs musahommiin. Nyt on tullut biisejä aika lailla ulos. Ilmeisesti aika hyvää palautetta on tullut. Joo, kiitollinen siitä.
DM:ssä kaikki pyytää fiittejä ja joko on keikoille vinguttu. No tässä on painostunut. Niin sä oot, niin siis kun mä en oo siis siitä seurannut, kun mä jäin itse rapista eläkkeelle, niin otettiin jäänyt koko skene ja niin kuin silleen kuulee asioita, mutta en oo itse hakeutunut mitenkään, hakenut tietoa. Niin. Sä et siis oo keikkaillut vai sitten? En mä oikein räpännä studioon. Älä vitus. Mä oon beatboxannut studiossa kanssa. Jatreenissä. No mut sieltä ne fyrkat tulee ja toki psykoosi, että sinne vaan diggailemaan sitä. Me ollaan koitettu manipuloida Ugia tuonne keikoille. Se on vielä onnistunut, mutta me ollaan keikkatreenaaminen aloitettu Ugin kanssa tässä pikkuhiljaa. Se tulee sieltä vielä. Kyllä se tulee. Ugilla myös pitää sanoa härskeimmät vitun kotistudion kuulokkeet, mitä on ikinä nähnyt. Ne on rujot. Niin tarvitsee VHL:n pipo, että ne pysyy päässä. Kyllä paremmat kuin ne summit. Mitä mikkiä sä käytät, jos sulla on himastudio? En mä tiedä, mä oon myynyt hirveän kasan mikkejä silloin joskus, kun mitä helmeä. Mä en tiedä, mikä mulla on toi. Mä sain sen siltä ja sohon. Toi äskeisen biitin tuottaja. Kun mä annoin sit taas mun vanhan mikin sillä Simonille. Niin se vaihdat? Ei vaihtanut, mä lahjoitin sille Simonille sen. Okei. Jäin itse ilman mikkiä sitten. Mut lainattiin. Joo. En mä ymmärrä mitään. Ukin tekemässä eniten biisejä, mitä on keltään nähnyt. Sieltä tulee melkein joka päivä joku demo. Meneekö tää ainakin joku Huge-osastolla? Sitä tekee paljon, mutta mä teen kaikessa. Kun mä pelasin korista, niin mulla oli kaikki kielot kisikseen, että ei saa mennä kun reinaa liikaa. Älä vitu. Mä hurahdan helposti. Okei. Se on hyvä asia. No joo, siis sitä hallitsee, mistä puhut. Mut sit hurahtaa väärä asia. Niin, se on, niin no se on vähän perseistä. Elinikä tipahtaa aika konkreettisesti sit siinä vaiheessa. Yeah. Sä toit jonkun taulun mulle sieltä. Mä toin taulun, mutta ei tee sitä. No, voinko sä katsoa? Ehkä. Mä toin Stenkalle mun levyn, kun mä digasin junnut. Niin kuin mä helvetin. Näytäpä niin tänne sitä levyä. Olisit, vittu. Hei, Vinska. Hei, helvetti. Saanko tähän nimmari? Pistä nyt pihtiin. Mä sotkes. Ui, ui! Se on vilet. Sehän on saakelinen ja saakelin. Se on se AAA. AAA-bändin foto. Toi on toi, no. Mä verran kiiltää. Joo, mäkin, mun kiiltää toi niinku toi valaistus silleen. Tää on ihan seinän pitkä. Tukunko päähän. Millä sä oot duunannut? En mä tee, Mimmi teki. En mä saa pikkuukkoa. Mikäs hänen nimi on? Inja Leijokin. Okei. Lentää sieltä Instasta silloin paljon. Joo. Okei, ihan. Duunikseen. No hei, tämähän on niin, kiitos. Okei, hyvä. Joo ja kiitos. Kiitos. Ohohoho. Laitapa viskaa tänne vielä. Jumalauta. Mä vaan tracklistit perään kato kans. Käykää ostamassa tuota Ukin kivi Vinskaasta. Tää on varmasti ainakin tuolla Rollingissa, Sörnäisissä, Rolling Recordsissa löytyy. Ja varmaan muissakin kaupoissa, mutta toi on helvetin hyvä. Huomaan loputon pesola. Katsot sen loputon merkki. Joo, joo, mä hiffasin ääretön pesola. Kova. Siinä on myös mun ja Ukin kaksi yhteisbiisiä. Ei tuolla, vaan seuraavalla. Seuraavalla. Viimeinenkin. Seuraavalla, eli uusimmalla, löytyy kaksi. Vituisesta kylästä on myös musavideo, menkää katsomaan. Joo, ja niin kuin näköjään levy onkin kunnolla tehty, eli ei, tässä ei ole featteja vai? Ei kun on tuo Nahka ja Joni. Joo, siellä on Joni, mä tuntun. Joo, täällä on biisi nimeltä Coolio, onks tää niin kuin nimenomaan nyt tässä? Joo, aina pakko mun on. 96 Coolios, täällä on soitettukin, mutta jos haluat kuunnella näitä biisejä, joita on soitettu näissä lähetyksissä, niin mene Julma Henri ja ystävät soittolistalle, siellä on kaikki biisit näistä lähetyksistä listattu. 96 Coolioakin on siellä. Onko se semmonen? On noin Spotifyssa. Älä vittu. Sinne vaan. No, totahan pitää alkaa kehittää. Joo. Ja hei, Mörssi Recordsilla pukkaa uutta kampetta. Siellä on tulossa Henri Noiren ja Lostiisin lätty ensi viikolla. Yeah. Ja vaikka mitä, käykää tsekkaamassa Instassa se tili. Ja me myös kiinnitettiin ensimmäinen Rocki Kukko-rosteriin Rami Rampo Raappana. Oululainen pitkän linjan
rockilegenda, on tehnyt tuhansia keikkoja siellä ympäri Pohjois-Suomea ja nyt astuu isoille areenoille ja uhkaa viedä Arttu Viskarilta leivän. Mutta saa nähdä, kaiken kunnioituksen tämä... sitten ehkä voikin viedä selleen. Mutta tämä niin kuin, homma on myös etenemässä ja tsekatkaa kaikki Ugin jutut, sillä on YouTubessa ja joka paikassa biisejä ja hommat etenee. Ilmiselvästi. Pitäisikö meidän nyt niin paketoja homma? Onko joku lähtöbiisi? No mä ajattelin, että jos soitetaan sen Rami Rampo Rappanan Dracula ja tää on sellainen, että tää jää aivoon. Että jos niin kun haluat suojata itseäsi, niin pakene. Etkä pakene, kun sä pysyt siellä ja painat sitä vitun tykkään nappi. Kukaan ei pakene meidän lähetystä. Kiitoksia, Julma Herja. Kiitos, ja nyt oli hyvä musiikkipläjäys. Tässä on nyt ollut kaiken näköistä henkilöä mestolla. Tää oli mukava väli puhua jostain tällaisestakin. Kiitos vieraille, kiitos koko jengille. Mukava, että ollaan kaikki terveet ja hengissä ja tsiikataan ensi kerralla. Seuratkaa jatkoja. Sippa Julma Hortula kata. Ano Kurtiaista. Kurkutetaan täällä. Sinun puolesi tässä. Ei pääse irti, muuten hän kuolee. Odottaa tuota onnen tuoja. Niin vasten mielistä suudelma. Rakunaa. Kuolema suuremmat rakunnat, kuolema suuremmat rakunnat, kuolema suuremmat. Tää hyväksi sankari tarttaa, mies joka hallitsee tätä parkaa. Ei ole sielua, ei ole varjoa, yhtä vain pyytää himon suurelmaa. Dracula, kuolema suurelma, Dracula, kuolema suurelma, Dracula.